Hyvinvointi, terveys ja turvallisuus sinällään koostuu hyvin monesta asiasta. Se sisältää elinympäristön, koulutuksen, työllisyyden, ihmisen omat elintavat, kulttuurin, monta asiaa. Ja on itsessään hyvin tämmöinen poikkihallinnollinen teema, jonka toteuttaminen jo sinällään vaatii yhteistyötä. Ja se koskee kaiken ikäisiä väestöryhmiä. Mutta tässä kohtaa niin kuin omana kiinnostuksen kohteena niin haluaisin nostaa esiin lapset ja nuoret. Heillä on rajallinen mahdollisuus vaikuttaa omaan elinympäristöönsä. Elinympäristö vaikuttaa vahvasti heihin ja heillä on koko elämä edessä, koulutus, työelämä, kaikki ne vaiheineen. No, valtioneuvoston periaatepäätös on siinä mielessä tärkeä, että vaikka tällä asialla on säädöspohjaa ja hyvinvointisuunnitelmat ja hyvinvointikertomukset ovat tulleet osaksi arjen työkaluja tuolla käytännön kentällä, niin tässä tilanteessa, kun ollaan kohtaamassa suuria rakenteellisia uudistuksia, ennen kaikkea sote-uudistus, jos se toteutuu, ja rahoitus on tiukkenemassa, niin tämän tyyppiset asiat jäävät helposti jalkoihin ja se toteutus kärsii. No, tehdä tietysti tunnetuksi termiä hyvinvointitalous, koska se on vielä vieras meidän yhteiskunnassamme. Mutta sitten ihan konkreettisia toimia. Sitä, että tunnistetaan niitä toimenpiteitä, joihin pitää ryhtyä, arvioidaan niitä, priorisoidaan niitä ja saatetaan käytäntöön. Ja toivon myös hyvää kansainvälistä yhteistyötä ja ohjausta myös sitä kautta.